Edellisessä OneDry Wash-videossa käytiin läpi se perusyksikkö, eli puhdistuspakkaus, joka maksaa 29,90. Tuo mukanaan 1,5 litraa OneDry Wash-ainetta, suihkusuuttimen ja 2 mikrokuituliinaa. Seuraava hankinta on ehdottomasti tämä täyttöpakkaus, jossa säästää selvää rahaa, koska saa 2 pulloa ainetta ja suihkusuuttimen, eli litran ainetta, ja nuo puhdistuspakkauksen mikrokuituliinat voi uusia käyttää, eli ne voi pestä 40 asteessa ja sen jälkeen sitten käyttää niitä tämän täyttöpakkauksen aineen kanssa. Täyttöpakkaus maksaa 33,90.